oon täällä Kilpisjärvellä starttelemassa pilkkikautta ja me ollaan tänään tavoittelemassa sitä Lapin kauneinta, mutta ei ehkä helpointa. Tai ei todellakaan helpointa. Eli Rautuun lähdetään jahtaamaan. Mä itse asiassa tiedän minne me ollaan menossa. Ville Wild Trail Watersista tulee kohta hakemaan mut. Sit lähdetään jonnekin. Pakkanen paukkuu aika kovana. Täällä on suht arktinen keli. Tällaisessa testissä mun kuvauskalusto ja minä itekään en ole ollut, joten tästä tulee kyllä mielenkiintoinen päivä. Katsotaan miten kuvauskalusto ja meikäläinen pärjää. Me yövyttiin tässä tällaisessa pienessä mökissä ja tuolla on Kilpisjärven tunnetuin maamerkki Saana tuossa takana. Ei vois kyllä olla yhtään upeammat puitteet kuin tää herranen aika sentään. Siis täällä on ihan tajuttoman kaunista. Veikkaan, että Ville tulee kohta puoliin. Se asuu tässä jossain lähellä. Moottorikelkalla tulee noukkimaan mut ja sitten lähdetään jonnekin. Mut se laittoi vissiin just viestiä. Jep. Kohta siinä. Alright. Kohta päästään moottorikelkalla kyytiin. Mä en ole muuten sellaisenkaan kyydissä vielä aikaisemmin ollut. En oo ollut. Joten moottorikelkka neitsyys lähtee tässä samalla. Itse asiassa tulee makea päivä. Tulkaa messiin, lähdetään kalaan. Ja tosiaan on Villen kanssa täällä tänään Rautupilkillä. Mitäs kikkoja tässä raudun kalastuksessa voisi olla? Miten me lähdetään sitä metsästämään? Teräkeet on käytössä liian kauan samalla reijällä. Joo. Minun henkilökohtainen taktiikka on se, että me porraan ensin semmosen 10, 20, 30, 40, 50 reikää. Riippuu vähän mikä on fiilis. Sitten niitä käymään vain läpi, että semmonen 10-15 minuuttia yhdellä reijällä. Kyllä. Jos oikein tuntuu löysältä montulta, niin saatan olla vähemmänkin. 5 minuuttia reikä ja seuraa. Jos kalaa näkyy, niin jos ei vartissa ota, niin seuraava reikä. Tulee myöhemmin sitten vaikka uudestaan siihen, niin saattaa jopa auttaakin sitten. Miten tällainen arktinen keli? Täällä on nyt varmaan sellainen -25. Mä huomasin, että mulla on takki auki. Pidän sitä kameraa tuolla suojas lämmityksessä. Laitetaan takki kiinni. Täällä ei lämpöä hirveästi hukkaan halua heittää. Mutta miten tällainen? Vaikuttaako tää arktinen? Tai jos on tosi kylmä pakkanen, niin onko jotain? Parhaat kelit raavun pyyntiin olisi ihan älytön tuuli. Jaa. Siis mitä kovempaa tuulee, sitä paremmin liikkuu iso rautu. Okay. Toinen on sitten se, että mitä kylmempi, sen parempi. Mikä on sun lempiväri raudun pyynnissä? Raavun pyynnissä pinkki taitaa olla se, mitä me eniten käytetään. Pinkki ja vihreä. Pinkki ja vihreä. Talvella. Pinkki on kova. Mä taidan laittaa sitä sitten siimon päähän. Ajattelin, tässä on aika syvässä ollaan. 15 metriä alla. Joo, nyt ollaan 15 ja 15 metrin veessä ja kyllä me tuonne 2-5 metrin veteen asti mennään. Et näissä mulla on sellainen perus delfinin kela, mitä mä itse käytän, niin näissä on nyt vähän tollaset helpommin kelattavat. Joo, näissä minun rautupilkeissä on niin kaikissa jarrukela. Ihan vain sen takia, että sitten kun se kala ottaa, niin sen saa tuolla kelalla väsytettyä. Joo. Ei ole siimasotkuja, kun se on tuossa kelalla. Eikö se vähän kelppaa sitten, että saa sen nopeammin sieltä syvästä vaikka? Joo, no käsillä sen nopeammin saisi tuolta, kun eihän tämmönen niin. pikkupuola kauheasti vetää, mutta sitten siinä on se, mulla on osassa, niin on tommonen 5-luokkainen perhokela. Joo. Mikä toimii pilkkihommissa itse asiassa ihan älyttömän hyvin. Tuonkin saat ehkä laittaa lisää siimaa puolelle, niin tulisi vielä vauhikkaammin. Tää on kyllä ihan näppärä. Pitäisköhän itekin tällaiseen siirtyä? Kannattaa. Niin. Perhokeloja sulla on. Niin. Kyllä näitä on kyllä ylimääräisiä. Tuossa on aika nopeasti. Kirpulta vapoja ja menoa. Pitäisikö ite rakentaa tällainen? Sekin on vaihtoehto. Niin. Silloin saa ainakin semmoisen, mikä haluu. Niin. Onko se sitten, jos on normi virvelivavan kärki, niin toimiiko se sitten? Toimii. Joo. Mulla oli yksi pilkkivapaa on tehty tuosta 16 kinttusesta 11 luokan sakeesta. Okay. Mulla meni keski- ja tokapalaa poikki, niin me tehin kärjestä pilkin. No niin. Se oli hyvää niin kauan kuin se kesti. Joo. Harmi, kun mulla on viime aikoina kaikki vavat mennyt kärjestä paska. Ei se ole, kun ota uusi kärkirenki.
uuskärkilenkin istuta siinä. Et jos niin se on katkennut just niinku 2 vapaa tosta niinku. Niin, jos se on ihan tuolta kärjestä poikki, niin uusi kärkirengas vai? Okei. Okay. Sillähän se hoituu. Mulla on jossakin se ohuut vapaa, niin sekin on lyhennetty 15 senttiä laitettu uusi kärkirengas. Niin, joo, kyllä. Se oli niin lörppä sieltä kärjestä. Mulla on se talles onneksi se vapa. Mä taidan siitä tuudaa. Ei muuta kuin siitä. Sitten korkkikahava ja kaiverrukset ja kultaukset ja menokset, se on siinä. Ja kohta on myynnissä mun tekemiä vapoja. 150. 150. Tässä on treet valmiina, sä oot siitä aloitellutkin. Ehkä munkin pitäisi laittaa jotain tonne avantoon. Kyllä me suosittelen. Joo. Eikö se silleen se kala sieltä tuu, jos on... Kyllä se useimmiten tulee silloin, kun se pilikki on tuolla veessä. Joo. Kyllä se tuohon sankkoonkin voi hypätä, mutta on se aika epätodennäköistä. Ihan niin hyviä perhoja mulle ei ole kiinni. Mä vähän tässä tutkailen, katon vähän sun rannen liikettä, miten se toimii. Ja sitten mä aloitan kanssa itse onkimaan. Kyllä se siitä, kun lähtee matkaamaan. Niin kyllä me huutelee sitten vieressä mitä te. Yes. Kamera toimi hyvin tähän asti. Miehetkin on toiminnassa. Osittain. Ei muuta kuin raudu pyynti. Kyllä. Ei täällä mikään lämmin. Jääpuikkoja kasvaa liikkeelle. Jep. Lasketaan pohjaa ja pari metriä ylöspäin ja siinä vähän aika rauhallisella liikkeellä pimplaillaan ja sitten välivettä ja sitten kanne alle ja vielä kerran pohjaa samaan uusiksi ja sitten lähdetäänkin vekeen. No niin. Tai voi tehdä silleen, että kannen alta lähtee pikkuhiljaa vain laskemaan pilkkiin väliltä ja sitten kun on pohjassa, niin sitten lähtee samalla lailla hitaasti ylös. Kyllä. Monesti jopa parempi. Otolla eka tärppi. Siinä oli eka tärppi. Mitä tapahtui? Saattoi kalamies ehkä vähän nukkuu. Ehkä menee muun piikkiin. Vähän. Oliko? Tuossa -25 istunut ja sitten yhtäkkiä tuli hento, pikku osuma. Vastari jäi kyllä piippuu pahasti. Vähän jäi. -25 niin. Kylmän piikkiin. Ruuti vähän märkää, mutta eikä se tästä. Ei helkkari. No, nyt on taas veri kiertää ja on ainakin lämmin hetki. Kiva kyllä, että on ollut tapahtumia. Se aina pitää mielen ja kropan virkeänä ja lämpöisenä. Vähän tulee actionia. Luottoa löytyy. Kyllä tässä pitää pysyä liikkeessä, on tää pakkanen sen verran kova. Kattaa vähän lämmittelylenkkiä. Jelppaa tosi paljon. On täällä ihan tajuttuvat maisemat. On tää jo, että pääsee niinku pyytää rautuun, niin ihan hemmetin hieno juttu. Kato, toivottavasti meidän kävisi tuuri vielä, että sais sellaisen ylös. Toi aurinko ei nouse, mutta se kivasti luo tällaisen kontrastin noiden niinku tuntureiden, kun se hohtaa sieltä takaa. Nice. Mennään kattoo mitä Ville duunaa, se on tuolla kairannut taas reikiin. Lolikkaa vettä. Häiriö. Onko matalaa? On. Me kokeillaan vähän matalemmasta. Joo, kokeillaan. Olisiko se rautu olisi siellä lepäilemässä? Se voi olla. Tai voi olla olemaan. Siellä oli tärppi. Kävi iskemässä. Toisaalta toista väri. Ja täälläkin oli jotain happeningia. Jotakin tapaa. Kokeillaan. Karhoja nähdään. Se pohjapäällä on sillä, että se noussut sinne. Se on käynyt kyllä muutamatrin noussa. Se oli melko pohjaisella, että mulla oli kiinni. Matikka. Ei se ollut sen tuntunut, kun se oli ihan niinku terävästi riuhtu. En usko, että se oli matikka. Se ihan niinku tolokus nyt vetää. Joo. Onko se siellä nyt? Morri pohja. Pöllytä.
No nyt se tuli. Kato, nyt se sitä nousi pahoin. Nyt se tulee. Jostelee. On se enemmän. Onko? Harmittava se kohtaa. On se. Iske nyt. Iske. Ei ota. Ei oo helppoa. Pakkanen kyllä kiristyy. Pitää pysyä liikkeessä. Pilkkeessä tulee helposti jämähdetty ja sit se kylmä iskee. Pikku lenkkiin, niin sit pysyy lämpö päällä. Taas on täällä hyvän kokoinen rautu kiikarissa. Ja kurkkimassa. Siellä taas operoidaan. Musta syötti. Virittelee salaisia vehkeitä. Kyllä. Katsotaan jos saadaan tää. Ai hitto, se nousee taas. Nyt on kiinni. Aivan kiinni pilkissä. Hitto se on. Siinä kävi! Eikö tää? Ei! Ei se äänitä. Nyt on! Tää hyvä. Ei oo kyllä ihan oikeaoppinen tyyli. Hyvin käytät tuota jarrukelaa. Hyvän kokoinen kala. Hyvä. Rauhassa vaan. Oi hemmetti. Tämän takia sulla pitäisi olla sillä jarrulla. Pitäisikö sun kelaa? Anna vaan mennä. Jos olet saattanut itses tähän pisteeseen, niin saat selviytyäkin siitä. Tää tuntuu kyllä Hyvä. hyvän kokoisen. Hyvin tulee. Se jumputtaa. Oho. Muutako jäälle? Nostanko? Joo. Jälleen vaan. Hohohohohoi! Herranen, mitä hittoa? Kallaa kätte. Sieltä se pölähti. Ekaa rauta. Mitä hittoa? Ihan tajuton rauta. Mittakalakin vielä. Kevyesti. Ai saakeli. Kovaa. Nyt on nätti. Ihan törkeä hieno kala vielä. On se komi. On se kovias. Ihan suu pielessä. Se on just siinä missä sen pitäisi olla. Just siinä. No niin. Eka pilkkirauta. Eikä ollut edes paha. Pilkkirauta ja on muuten rautu Henkkakin. Edellinen oli joku 35 senttiä. No siihen on vähän. Tää on vähän isompi. Älä nyt takaisin. Joo, sillä lailla. Komieta homma. On tää nätti. Huhhuh. Pakkaselle vedetty. -25. Sieltä tuli palkinto. Ai saa. Kyllä tärisee jostain muusta syystä kuin pakkasesta tuo kaveri. Ei nyt ei tullut kylmä kyllä yhtään. Jännä juttu. Komieta. Sieltä tuli. Kilpisjärven rautu. Eikä ollut mikään pieni rautu. Huhhuh. Ville, me tehtiin se.
Näin on. Eikä ollut edes paha. Ei ollut paha. Kiitos, että katsoitte videon. Tulkaa ihmeessä Lappiin. Laittakaa Villelle viesti, jos tuutte kilpparille. Ei muuta kuin kaikki pilkille tänne upeisiin maisemiin. Tai sitten kesällä perhokalastaa. Tai tekee jotain muuta.